Timo Tolkki tässä, terve. Ja sinä katsot Kaos TV:tä. Morjesta vaan kaikille. Me ollaan täällä Asha-nimisessä kahvilassa täällä Helsingin keskustassa Timo Tolkin kanssa. Morjesta Timo, mitäs sulle tällä hetkellä kuuluu? Erittäin hyvää. Levy ilmestyy 3 päivän päästä. Eli ankaraa promoa ja haastattelujen tekoa vissiin ollut viimeiset viikot. Joo, ne on ihan hyvin suunniteltu, että silleen satakunta haastattelu on tehnyt nyt ympäriinsä. Ihan normaali meininki. Ei ole vielä alkanut kyllästyttämään haastatteluihin ja kysymyksiin vastailu. No kyllä se alkoi tuossa vuosia sitten jo. Pakollinen paha siis suomeksi sanottuna. No ei se ole pakollinen paha. Kyllä mä koen itteni etuoikeutetuksi, että mä saan tehdä musaa. Että se on niinku, mä oon elättänyt itteni 20 vuotta kumminkin musiikin tekemisellä ja se on niinku nykyään aika harvinaista. Kyllä se nykypäivänä melkein näin on, koska niinku bändit kuitenkin myy koko ajan vähemmän ja vähemmän levyjä. Ja näin se on, että tuosta 2000-luvun alusta niin on tultu alas silleen, niin kuin, että nolla tippuu pois. Joo. Eli tosiaan se syy, minkä takia tätä haastattelua tehdään, on tosiaan tuo sun uusi soloalbumi, joka kantaa nimeä The Land of New Hope. Ja tosiaan toukokuun 17. päivä tämä levy tulee pihalle, niin voisitko näin hieman aluksi kertoa meille ton itse levyn kirjoittamisesta kautta sen teosta? Joo, no se niinku, se lähti ihan siitä, että mä olin tekemässä itse asiassa ihan jotain muuta. Et mä olin tekemisessä semmoisen systeemin kuin crowdfunding, mikä on ilmeisesti Suomessa kielletty nykyään. Eli siinä niin kuin fanit maksaa sun levyn etukäteen. Ja tämän firman nimi oli se niin kuin Pledge Music, mikä on amerikkalainen firma. No niin, tähän on Indiegogo on ainakin yksi. Ja eli mä olin tekemässä niin kuin sitä systeemiä ja mä saavutin sen tavoitteen ja sit siinä niin kuin zoomailin millaista musaa siihen tulisi. Ja sit mä sain puhelinsoiton Frontiers Recordsista tuolta Italiasta, jotka suoraan niin kuin kysyi, että kiinnostaisiko mua tehdä 3 metallioopperaa. Ja sit mä olin siinä niin kuin vähän, että mitä hemmettiä. Että niin kuin, mä oon nyt ihan täysin niin kuin jossain muualla. Ja tuli tämmönen, että siis siinä oli vähän tämmönen, tai ei nyt vähän, itse asiassa ihan täysin kaksinaismoralistinen fiilis, että ens toivotan tuolla, että jee, yeah, nyt on niinku independent. Ja sitten onkin yhtäkkiä levysoppari taskussa. Aivan, että mutta tää on mulle aika tyypillistä, että mä muutan mieltäni aika nopeastikin. Ja se on myös yksi asia, mistä mä oon pitänyt kiinni, että se on mun oikeus ihmisenä, että mä saan muuttaa mieltäni, että jengi kritisoi usein sitä, että muuttaa mieltään, mutta mä oon aina pitänyt sitä oikeutena, niin mä katsoin, että se on parempi ratkaisu mun uralle lähteä tohon. Se oli ihan se syy. Ja mä tiesin, että jengi saa rahansa takas siitä, niin ei siinä ole niinku mitään ihmeellistä. Toi levyn nimi taisi olla vissiin Credo, jolle sä hait sitä rahoitusta silloin, niin eikö sen pitänyt olla täysin kuitenkin erilaista musiikkia, mitä sä nyt teit? No se on täysin erilaista, siis kyllähän mä tein sitä aika pitkällekin ja siinä oli niinku muun muassa tää Straton perustaja jäsen eli Lassilan Tuomo oli mukana ja Kiske oli mukana kans siinä silloin ja kyllä se oli enemmänkin tämmöstä niinku lähemmänä Pink Floydia kuin metallia. Sitten tässä näissä metallioperoissahan toi on aika tavalla silleen niin kuin formatisoitu toi systeemi. Et sä oot tietyn systeemin sisällä. Jos sä lähet sieltä sooloilleen liikaa, niin tulee noottia kyllä. Tuolla uudella levyllähän on niin kuin vierailijoina kaiken näköisiä muusikoita ja laulajia, niin kun sä aloitit kirjoittaa noita kappaleita tuolle uudelle levylle, niin oliko sulla tavallaan jo kappaleelle mietittynä se laulaja, joka sen tulee laulamaan, vai kirjoititko sä ensin kappaleen ja mietit sitten, että ketähän tämän niin kuin voisi laulaa? No se oli vähän niin kuin
Ne meni yhtä aikaa. Sääkin kun olin kirjoittanut sopparit alle, niin mä kirjoitin sen ton koko tarinan, tohon, jonka mä sitten pilkoin kolmeen osaa. Ja tää The Land of New Hope on viimeinen osa siitä. Eli viimeinen osa ilmestyi ekana. Minkä takia? No mä olin jossain semmoisessa George Lucas-moodissa. Se oli niinku... Mä olin 11-vuotias poika, kun Tähtien sota tuli. Ja kävin kattoo sen 10 kertaa elokuvateatterissa. Ja siinä niinku kukaan ei huomannut niissä keltaisissa alkuteksteissä Episode 4. Ensimmäinen leffa. Ja sen osan nimi oli vielä New Hope. Lucas näki tämän, niin kuin, se kirjoitti 6 osaa, eli se kirjoitti tarinan ja sitten se pilkkoi sen. Ja se näki, niin kuin, mistä lähtee eteenpäin, ja sitten se tiesi, että digitaalinen tekniikka tulee kehittyä. Tämä oli siis vuonna 72, eli se näki niin kuin, vuosikymmenien päähän, mihin tullaan menee. Että se joutuu odottaa sitten, että se pystyy tekemään niitä tiettyjä spesiaaliefektijuttuja. Ja sitten se mun mielestä alkoi ryssimään näitä ensimmäisiä leffoja sitten lisäämällä sinne näitä digitaaliefektejä ja sun muita hyppimään. Et mun mielestä ne on vähän niinku pyhjä juttu, että niihin ei saisi koskea. No, tuleeko toi niinku levyn nimi sitten näistä George Lucasen leffoista vai? Siis siitä ekasta leffasta tai neljännestä, niin se voi olla, että sillä on jotain alitajuista vaikutusta. Mä en silloin miettinyt sitä, mutta se oli niinku selkeä se, että ensimmäisen levyn ei tarvi olla tarinan alku, että se voi olla myös sen loppu. Et kyllä mä oon digannut Lucasesta aina. Se on jotenkin niin helppoa sille tuntuu olevan, että kelaa vaan, että mennään hotellihuoneeseen Spielbergin kanssa viikonlopuksi. Sitten tuloksena on toi kadonneen aarteen metsästä. Että jotkut vaan osaa. Niin, että niin kuin luonnostaan lahjakkaita. Kyllä toi Jannu on. Että nyt se vissiin myi sitten tämän Lucasfilmin Disneylle. Ja mitä mä luin, niin lahjoittaa melkein koko systeemin niin hyvän tekeväisyyteen, eli perustaa jonkun säätiön. Tämä on niin kuin aika kova juttu, kun sä kelaat, se on äijän elämän työ. Niin, ja sitten kaikki menee hyvän tekeväisyyteen. Joo. No, mutta tuskin mä silleen rahaston pulaa. Ei sillä ole ollutkaan, etteihän se ole rahassa noilla kavereilla kiinni. Mutta kumminkin, että se on hirveä määrä rahaa, kun ajattelee, että mihin se sen kohdentaa. Että se pystyy tekemään paljon hyvää. Kuten sä sanoit, niin että noissa leffoissa se ensimmäinen osa oli tavallaan se vähän riisutumpi ja katsottiin tavallaan tulevaisuuteen, niin oliko sulla itselläsikin niin kuin samanlainen visio tässä, että sä julkaisit tavallaan juuri tämän kohdan sieltä ensimmäisenä, että seuraavista tulisi ehkä vähän niin kuin massiivisempia teoksia? No siis tässä oli semmoinen, että Frontiers, että mulla oli tässä siis tuottaja. Mä tuotin tämän, mutta mulla oli tuottaja. Ja se on ensimmäinen kerta mun uralla, kun mulla on ollut tuottaja. Ja mä olen täysin varma, että siitä tulee katastrofi, koska mä ajattelin, että niinku, ei edes sitä, vaan siis, jos mulla 15 vuotta olisi ollut tuottaja, niin kyllä se olisi ollut niinku fuck you meininkiä ihan täysin. Että mullehan ei niinku sanota mitään. Sähän nyt niinku mummu saan koske. No oliko hankalaa antaa toiselle niinku ohjat, että Ei ollenkaan. Päinvastoin, että tässä on niin kuin tapahtunut tietynlaista egon pienenemistä, että pikemminkin pystyin ottaa sen positiivisena, että pystyn katsomaan, että joku toinenkin voi ehkä osaa jotain. Että mä en ole ainoastaan itse ole se maailmankaikkeuden keskipiste. Kestää ehkä sitten myöskin hieman paremmin tosiaan sitä kritiikkiä kuin silloin 15 vanhan. Kyllä joo, ja siis ikävä kyllä se oli vielä niin kuin 30-senäkin, että ei ollut vaan 15. Oltaisiin jätetty se siihen 15, niin olisi tullut parempi kuva. Voi olla, mutta et niin kuin, se on kumminkin totuus, että se egon pieneneminen lähti liikkeelle tuossa about 10-11 vuotta sitten. Sitä ennen mentiin aika kovaa. Niin 90-luku oli, varsinkin noi Straton kultavuodet, oli niin kuin, silloin mentiin kyllä kovaa. Mutta
tosiaan niin tosta itse levystä, niin teiltä tuli, tai sulta tuli uusi video tuosta Enshrinedin In My Memory-kappaleesta, jossa on tuo Amarantesta ja Camelotista tuttu Elise Ryd mukana sillä videolla, niin tota, ja tuolla levyllä tosiaan on muitakin solisteja, niin minkä takia sä päädyit yhteistyöhön juuri näiden eri laulajien kanssa tälle levylle? Elise Ryd on itse asiassa niin kuin, se lähti siitä, että mä katsoin, että kun näitä metallioperoita on nyt silleen niin kuin tehty varmaan 250 000, niin kuin jokainen tekee niitä. Ja niin kuin suuri osa niistä on tehty huonosti, johtuen osittain siitä, että ei ole rahaa budjettiin, mikä oli yksi mun niin kuin pääpointteja, että mä ylipäätänsä lähdin tekemään, että on kunnon budjetti, että mä saan kunnon laulaa. Että budjetti on niin kuin järkevää, koska nykyään budjetit on aivan naurettavia. Tota, sitten mä halusin ehdottomasti, että keskushenkilö on nainen, joka erottaa sen suoraan suurimmasta osasta ainakin näistä metallioperoista, jotka on aika miespainotteisia. Ja Elise Ryd on loistava laulaja, mä en tiennyt yhtään mitään siitä. Tää tuli Frontiersilta, tää ehdotus, ja ne lähetti mulle YouTube-linkin Amarantilla. Ja mä katoin sen ja, tota, ja ajattelin, että onpas hyvä laulaja. Eikä hassumman näköinenkään, niin käyn siitä. Niin, mä itse justiin katsoin tuon musiikkivideon ja se on vähän se musiikkivideokin kuitenkin sellainen, että vähän siinä aina välillä katse harhautuu sinne myöskin siihen laulajaan päin. Niin tota. Ei se muodossa ole yhtä hyvän näköinen, mutta kyllä se video on. Mä kävin Ruotsissa tuottaa sen laulut, että mä olin tuossa joulukuussa, niin 7 päivää siellä tuotin tota sen laulut. Ja studiossa se oli semmoinen niin kuin sähköjännis, sisään niin kuin meikäläinen oli koetuksella rauhallisena miehenä, että siinä sai niin kuin topputella sitä. Silloin energiaa hirveät määrät, ja toi video on tietysti semmoinen, että sille on helppo naureskella ja se jakaa mielipiteitä, ja sen on ollut, on tarkoituskin olla vähän provosoiva, tota, ja ei sillä ole mitään tekemistä Helin kanssa, että se on niinku appaa tulee, suosikkibändi. Tota, niin, mitä mä olin sanomassa, niin tota, että se on jakanut mielipiteitä aika paljon. Että miten tämä voi olla heavy tai metallioperassa. Tämä on niinku poppia. Mutta mulle sillä ei ole niinku mitään merkitystä, koska mä näen sen asian kokonaisuutena. Jos sä kuuntelet koko levyn, niin toivottavasti niinku teet, niin sit sillä on merkitystä. Yhtenä biisinä, jos sä sieltä nappaat, niin kyllähän sieltä löytyy muitakin ballaadeita. Tai toi ballaadi, vaan toi on tämmönen roksette. Yhdellä kappaleella ei saa kokonaiskuvaa itse koko albumista, että jos kuuntelee vaan tämän musiikkivideon, niin ei välttämättä tiedä, mitä se itse levy pitää sisälläänsä. Ei, että sillä aina haettiin, niin kuin aina on haettu single-julkaisuilla laajempaa yleisöä niin kuin sen genren ulkopuolelta. Että oli ihan selkeä valinta siihen, se ei siinä ollut niin kuin mitään ihmeellistä. Tiesitte heti, että tuo kappale valitaan ensimmäiseksi musiikkivideoksi? No mä tiesin se heti, että Frontiers ei ollut niin varma sitä, kun ne sanoi, että se oli ihan surullinen silloin, kun ne kuuli sen ekan kerran. Mä olin, että aha, se mun mielestä kyllä surullinen on, mutta tavallaan ihan poppiisi. Levyn kansi on tosi hieno. Niin, mistä sille levyn kannelle on tullut niinku idea ja miten se itse niinku kuvastaa sitä itse levyä, se kansi? No se, mä halusin siihen niinku New Yorkin, joka on tuhoutunut. Se oli se, minkä mä annan, joo, artistille tehtäväksi. Sitten tää ryhmä ihmisiä, jotka niinku on pelastunut siitä. Mutta siitä, mihin mä en ollut valmistautunut ja mikä oli mulle sitten tota, tai mistä mä protestoin, oli tää vanha mies kepin kanssa siinä. Sitten mä aloin miettiä, että miten ihmiset pukeutuu vuonna 2055. Ja sit niinku, sit tuli levyyhteistö silleen, että ei silloin niinku
hold on, että ei sillä ole niin silleen väliä, että miten ne pukeutuu. Tein, mä sanon, että ei ainakaan noin pukeudu. Et vähän se äijä siinä niin kuin mättää meikäläiselle sen kepin kanssa, mutta et, muutenhan se on tosi hienoa. Et sieltä, jos jostain löytyy toi vapauden patsaan pää, joka on tippunut. Joo, niin oli. Joo. Se on New York niin kuin, tuhon luonnon katastrofin jäljiltä. Kuvaako ne kappaleen sanotukset sitten jotenkin tuohon aiheeseen liittyen? Joo, koko tarina perustuu siihen, että se lähtee siis tästä Avalanche Anthemista, jossa se niin kuin, käytännössä on meneillään se tuho. Ja sitten siitä se niin kuin etenee. Sitten nämä tyypit lähtee etsimään sitä ikuisen Land of New Hope, sitä paikkaa, joka itse asiassa tuossa tarinassa on sekä konkreettinen paikka että kielikuva eli metafora. Eli teksteistä selviää koko tarina. Et niitä on mietitty pitkään ja hartaasti. Toivottavasti jengi lukee niitä. Mutta se on myöskin, niin se voi myös ottaa ihan tavallisena levynä, heavy-levynä. Ei siellä niinku ole katastrofi, jos ei halua mennä tuohon puoleen. Mutta sieltä löytyy kyllä sit se filosofinen puoli kanssa. No, nykypäivänähän se on justiin, niin kuin tässä aluksi puhuttiin noiden levyjen myynnin laskun takia, niin nykypäivänähän enemmän ihmiset lataa niitä levyjä, jolloin ne välttämättä ne lyrikat ei sitten aina niin välity. Niin mitä mieltä sä itse oot tuosta, että nykypäivänä sen levyn tosiaan melkein sillä yhdellä napinpainalluksella saa ladattua, jos haluaa. Että kyllä lyrikatkin saa netistä. Saa, melkein lyrikoiden hakeminen on vaikeampaa kuin itse levyn hakeminen. En mä tiedä, siellä on, mä oon itse hakenut lyrikoita netistä Googlella. Että jos mä kiinnostaa joku levy, joka mulla on, ja siis mulla on lyrikoita, niin kyllä ne saa sieltä. Niin. Lyrics.com, mitäs näitä onhan niitä. Joo. Mä edustan tässä downloadaamisessa vähän tämmöistä ääripäätä, niin nimittäin mun mielestä se ei vahingoita levymyyntiä. Mun mielestä se vahingoittaa levymyyntiä, että lähdetään semmoiseen noitajahtiin, että aletaan takavarkoimaan läppäreitä, skideiltä ja haastetaan oikeita ihmisiä. Ei se oikein ainakaan. Tää saa aikaan vastareaktion, joka saa aikaan sen, että ihmiset ostaa entistä vähemmän levyjä. Eli levyyhtiöt pitää kiinni vanhoista rakenteista, jotka on murtumassa ihan väistämättä. Ja mikään ei voi estää sitä, mutta totta kai nekin, niin kauan kuin ne pystyy, niin pitää niistä kiinni. Ja sitten tämä evil downloading systeemi, niin se lisää levymyyntiä. Tämä on mun näkemys asiasta. Näin, että ainakin voi siinä mielessä lisätä, että joku voi sunkin levy ladata netistä ja vasta niin kuin tavallaan sitten löytää sen itse musiikin. Mä haluan, että joku ostaa mun levyn ja ei ole siihen tyytyväinen. Niin. Et niin kuin pitää muuttua ajan mukana. Silloin kun mä olin 14 ja ostin Rainbowta ja Deep Purplea, niin ei mulla olisi tullut mieleen silleen niin kuin downloadata tietenkään, silloin ei ollutkaan semmoista, mutta mä ostin levyä, jos se oli huono, niin sitten se oli huono. Mutta niin kuin ostaa sitä huonoa levyä. No, ajat on muuttunut silleen, että mun mielestä ihmisellä on oikeus kuulla se levy ensin. Ennen kuin se ostaa. Niin tavallaan oikeus valita, että minkä se loppujen niin lopuksi ostaa. Onko se tavallaan sen ostamisen arvoinen loppujen lopuksi, vai niin siellä vaan se yksi single ja voi hyvää? Tuota huomioon se, että nykyään on enemmän musiikkia kuin koskaan. Niin on, se on ihan totta. Ja miten sä voit tietää siis jostain, mikä on hyvä? Ja tämähän perustuu nimenomaan just downloadaaminen. Että siis musiikki on niinku valtava määrä enemmän kuin 20 vuotta sitten. Niin on jo. Kyllä sun on niinku kuunneltava ensin, tykkääksä tästä, ennen kuin sä teet ostopäätöksen. Ei siinä ole mitään kummallista, että ajat on muuttunut. Ja jos et sä halua muuttua ajan mukana, niin silloin sä et kyllä pysy mukana. No tosiaan, kuten tuossa ennen kuin alettiin haastattelua tekemään, niin mainitsit tuon studiotolkin, tuon sun uuden studion, niin kuinka tuo studio tällä hetkellä pyörii? No, mä oon lähinnä nyt tehnyt siellä, tai siis lähinnä mä rakennutin sen, tai olin mä itsekin sitä rakentamassa, kammottavaa ruumillista työtä.
Niin tota, se tehtiin ihan viimeisen päälle, siis, että siellä on, voin tehdä laadukkaita miksauksia ajan kanssa. Mut lähinnä mä rakennutin sen ja rakensin sen itselleni, että omia projekseja varten. Ja mä en oo siellä ehtinyt tekee edes mitään muuta. No Dream Tailin levy mä miksasin siellä tuossa ja sitten tota, ton omani. Ja sitten mä oon säveltänyt siellä nyt tota, semmoista projektia kuin Allen Lande, mikä on kans Frontiersin yksi projekti. Ja sitten tota, nyt pitäisi alkaa säveltää nyt toista projektista Mimmi-laulajalle. Ja tota, sitten siitä onkin alkaa olla aika miettiä tuota seuraavaa osaa. Tästä. Eli projektia riittää niin kuin tollakin saralla tällä hetkellä. Kyllä, mä oon tosi tyytyväinen siitä, että, niin kuin, että mulla on, on duunia. Että se on, se on niin kuin semmoinen asia, mikä on tässä tilanteessa. Hyvin harva ihminen pystyy elättämään tässä musiikilla Suomessa niin täyspäiväisesti. Ja, tuota, pitää suostua tekemään erilaisia juttuja. Ja varmaan ainakin pitää olla vähän niin kuin laajempi katseinen, että ei välttämättä pysty Suomen kokoisessa pienessä maassa keskittyyn tavallaan niin kuin vaikka yhteen tiettyyn genreen, että joutuu vähän tavallaan menee laatikon ulkopuolellekin. Joo, joo. Mähän operoin siis maailmassa. Että mä oon niin kuin Suomeen pelkästään, niin mä en tee mitään. Nämä prokkikset, mitä mä teen, niin ne julkaistaan ihan koko maailmassa, että ne on maailman kattavia. Kyllä mä toisaalta kiinnostaisi tehdä ihan toisenlaistakin musaa, ihan suomeksikin. Ja tota, koska mä oon itse hyvin avarakatseinen musiikkimakunin suhteen. Eli mä kuuntelen kaikkea Shania Twainista Slayeria, mitä ei tietenkään saisi sanoa, mutta et näin se vaan on. Tota. Toisaalta se on hyvä vaan, että myöskin musiikilliset vaikutteet on laajat, jos niinku musiikkia tekee. Että jos kuuntelisi pelkästään metallia ja tekisi metallia, niin aika nopeasti tulisi aika sokeeksi sille musiikille. Niin. Mulla se on tosiaan mennyt sen egon kutistumisen myötä, on niinku, sitä myötä niinku laajentunut musiikki, maku. Tota, mutta mä kuuntelen hirveän vähän musaa, koska mä teen koko ajan musaa. Et mun päivät koostuu käytännössä niinku musan ja biisien tekemisestä. Et se on se, mitä mä teen. Et mulla on studio 7 kilsan päässä himasta. Et tota, siinä mielessä on todella etuoikeutettu. Mä luin jostakin haastattelu, missä sä olit maininnut, että sä olisit joskus halunnut palata Stratovarius-jäsenten kanssa yhteen ja soittaa ton Visions-aikaisen levyn niin kuin materiaalia näiden alkuperäisten muusikoiden kanssa, niin minkälaisissa väleissä nykypäivänä oot näiden muiden Stratovarius-jäsenten kanssa? Itse asiassa se juttu meni silleen, että se mitä mä sanoin oli se, että mä haluaisin, että me palattaisiin yhteen sen Visions kokoonpanon kanssa ja tehtäisiin uusi levy ja kiertue. Okay. Se meni silleen, että koska ei sitä levyä ole sinänsä mitään järkeä soittaa. Että jos tuommoinen juttu tehdään, niin sit se olisi järkevää tehdä silleen, että palataan yhteen ja tehdään uusi levy. Kunnon kick-ass power metal levy ja lähdetään kiertämään sillä klassisella kokoonpanolla. Mutta mä luulen, että se ei välttämättä toteutua, koska Kotipellon Timo on mulle yhä edelleen käärmeissä. Ja tota, mä oon yrittänyt ottaa siihen yhteyttä useaan otteeseen, mutta se ei halua olla missään tekemisessä mun kanssa. Ja mun on vaan niin kuin hyväksyttävä se, että ihmisellä on oikeus päättää, kenen kanssa se haluaa olla tekemisessä. Mutta se on valitettavaa, koska kumminkin Timonkin kanssa niin ollaan vietetty keikkabussissa ja lentokoneessa 4 kertaa maailmaa ympäri. Niin kuin aikaa on kulunut aika paljon. Et se on todella surullista mun mielestä, ettei voida käydä edes kahvilla yhdessä. No, se tavallaan vähän niin kuin niin sanotun veljen menettäisi, koska kuitenkin muusikot kuitenkin viettää sen tosiaan bussissa sen melkein 24/7. Niin, se on niin kuin, se on mulle oikeasti siis tota, kova juttu. Et siis mä oikeasti haluaisin, että me voitaisiin olla ystäviä. Muiden kanssa kaikki on ihan jees. Timo on ainoa, joka niinku ei halua olla missään tekemisessä mun kanssa. Mutta who knows? Ehkä joskus tulevaisuudessa sitten. Mä olen ottanut tämän
kaverille ja niiden managementille, että jos tulee sellainen tilanne, että tämä nykyinen Stratokokoonpano numero 10, se olisi 10. kokoonpano bändissä, niin sitten kun ne päättää lopettaa, niin jos ei olla vielä ihan 60, niin toisaalta 60-senä mä oon jo sitten ihan jossain muualla, että sitten se on mulle myöhäistä kyllä. Et jos se tapahtuu, niin se on kyllä seuraavan 5 vuoden sisällä. Et siinä on jotain tiettyä irvokkuutta mennä tuonne tekemään, soittaa tuollaista heviä, jossa oot niinku 60. Niin. Kiitoksia paljon sulle haastattelusta ja tosiaan onnea ton levyn tiimoilta. Haluatko vielä lopuksi sanoa jotakin Kaos TV:n katsojille? Sanaa vapaa tuossa. Haluan toivottaa kaikille oikein hyvää kesää ja hyvää loppuvuotta ja kaikkea hyvää muutenkin. Yes, kiitos.